Tervetuloa. Me olemme JUMALATION. Seuraava biisi on Night of the Mystic Transactions. Ja se menee näin. Yeah.
Kiitos. Nyt on mulla kysymys. Kuinka moni on tänään eka kertaa Jumalationin keikalla? Aika moni. Kuinka moni teistä on tänään vika kertaa Jumalationin keikalla? Yksi. Hyvä. No niin. Te, jotka olette olleet ennen Jumalationin keikalla, saatatte huomata. Te voisi ottaa kitaraa tämmönen kaveri kuin Timo Alström. Free Domination -bändistä on auttamassa meitä, koska meidän maestromme on joutunut selvinpäin pyöräilyn uhriksi. Tämän kirjoitun kaupungin kirjoitut kadut ovat olleet liukkaita. Pedro Antares on nyt toipumassa vähän aikaa. Hän on hengessä ja hän on fyysisesti läsnä. Hän tuijottaa minua. Joten pidemmittä puhetta. Land of the Damned. This is the last.
Kuva! Voiko sunnuntaina trashata? Voi! Aina välillä! Ihan hyvin, välillä. Aina välillä. Joo. Aina välillä. Näin on marjat. Ei, maanantai voi. Mutta nyt trashataan semmonen biisi kuin Circle of Hell! Let me get to the end of the game. Do me and I will.
Seuraavana pieni raamattua vääristelevä biisin tynkä. Nimeltään Undo the Kingdom of Christ. Hei, täällä alkaa tapahtua. Sille on syynsä. Tärkeää. Kiitos.
on tullut se vielä hieno ilta, meillä on Prestige ja meillä on Heathen ja meillä on vielä yksi biisi, Jumalation. Ja me olemme siis Jumalation. Tämän biisin nimi on Evil Spirits. Sen myötä kiitos meidän puolesta ja trashaavaa illan jatkoa. Kiitos Helsinki.